Mä oon hirveän huono antamaan kenellekään enää lohduttavia sanoja. Paitsi tietenkin niille, ketä on kohdannut saman surun kuin minä. Ja lapset on mulle hirveän tärkeä asia ja lastenklinikan osasto 10 on mulle tosi tärkeä juttu. Joskus pelkäsin kauheasti kuolemaa. En enää. Mä olen katsonut kuolemaa silmästä silmään ja se on omalla tavallaan kauheata, mutta omalla tavallaan kaunis. Ja se helpottaa huomattavasti kuoleman ajattelemisessa ja kuoleman pelkoa vastaan, että tietää, että siellä on joku, joka sua odottaa siellä taivassa.